lähipiirissäsi on jälleen syntynyt kuuluisuus. Mäkin haluaisin tehdä jotain tollasta. Niin mäkin. Kun meitsin tähdet rauhan silmiin osui. Risto on jälleen syntynyt Vincent van Gogh. Se oli rauha tädin kummallinen päähän pisto. Se ei millään taju, ettei Vincent ole Risto. Eikö tämä voisikin olla Vincent van Goghin lapsena tekemä työ? Me haluaisimme teidän arvionne Riston ensimmäisestä teoksesta. Kuulitko? Minä ehdotan, että Risto lähtee meidän mukaamme. Missä Risto on? Jännässä paikassa. Taidemuseolle on tarjottu ostettavaksi taideteos. Sen arvo on 10 miljoonia euroja. Toi on ihan samanlainen kuin Riston piirustus. Et schilderij. Sitten me kaikki juhlitaan. Tämä tarkoittaa. Yhdenkään räppäjän käsin ei ole koskaan napsautettu käsirautoja. Teidät on pidätetty! Hoi, hoi! Onko toi räsymatto? Ei tietenkään. Se on taidetta.